on vauhtia mäki, on pahoja mäki. Täältä kyllä söitte niin kauan. Joo. No. Kyllä me syötiin. Thank you.
vahaa sä oot käyttänyt? Mitä vahaa sä oot käyttänyt? Samaa mä. Toi oli sieltä lämmikseen laatikosta. Päivää. Tää ruotsalaisten kaivopussi kulma ojaa. Oi, herregu. Herregu. Sä mennä neuvomaan niin. Ujuu. Ikkunat ja kaikki. Sähköllä. Pieniä ruuhkia siellä sun tää. Joko te söitte siellä? Joo. Meillä on kovaa nälätty. No ei se mitään, siellä on seuraava jono sitten, kun pääsette ton mäen ylös. Niin... Joo, eipä tässä hätää. Ei, siellä oli tuolla ajanut joku täysperävaunu puurekkakin ojaa ja välillä väistänyt jotain. Ja... Jepsen kun vaan komistuu vuosi vuodelta. Joo, muistaa vaan vahailla, niin kyllä se menee. Korrekin. Ei kun mitään, se tuo turtlevaksi ja kysyy tuolta, mikä ajoo tuolla viininpunaisella. Mä että mitään vahaa sä käytät, se on tuo turtlevaksi, mutta mulla on sama. Tossa on toi. Mitä tuuraa sinne muuta?
saari, mutta se on ihan tuppaita tulee. Tästä sahanen se täällä tuluppana on. Morjens. Kepin pituusarvio. Kepin pituusarvio.